noin ihanan yltäkylläinen ja runsas, runsautta ja vaurautta. Abundance. Tää on hyvä käyttää, kun mä teen semmoista settiä tällä hetkellä. Mulla on semmosia nervi enfikistä. Tosiaan. Mutta mitä vaurautta? Tässä kuussa, jos yhtään resonoi öljyt, ei kiinnosta. No kiinnostaako hyvinvointi? Kiinnostaako puhdas koti ilman haitallisia kemikaaleja? Tää resonoi mulle. Ja haluan näyttää sitten, että Macaron diffuserilla. Ja Macaron diffuseri on tällainen. Ihana tällainen keraminen diffuseri. Sinne laitetaan, tässä on pieni semmonen valo sitten. Hillitty, kaunis, klassinen, sopii todella moneen kotiin. Just sellaiseen niin kuin hykkeen mahaileiseen. Aivan mahtava. Tässä on pieni tällainen ihana pieni kohokuvio. Aika painava ja aika iso tämä, mistä tämä höyry tulee, niin saa olla iso tila. Mutta mitä sä laittaisit tähän? No, tähän laitetaan eteerisiä öljyjä, ei pelkkiä tuoksuja. Tuoksut sisältää usein ainesosia, mitkä voi olla haitallisia meille. Mutta jos laitat puhtaita, 100% puhtaita, ei 100% sisältää 100% eteeristä öljyä, ei sellaisia tuotteita, vaan semmoinen, missä on pelkästään eteerisiä öljyjä. Ja nyt olisi huippusetti, eli tämä aloituspakkaus saisi 12 öljyä. Ja tämähän avautuu näin ihanasti, kun ottaa ton päällikansen pois. Niin täältä. Täällä 10 ihanaa pulloa. Ja sitten, kun sä otat tämmöisen välipohjan auki, niin täältä löytyy 2 lisää. Ja sitten täällä on myös niksiä juomaa. Arvoa en ymmärtänyt vasta varmaan vuoden, kun olin ollut Young Livingissa mukana. Juon sitä nykyään koko päivän. B6-öljyä, hyvä kasvoöljy. Ja sitten pieniä pulloja, missä voit itselle pitää tuoksuja mukana. Tai sitten antaa ystäville, pääsevät kokeilemaan. Mutta kerrotaanpa näistä öljyistä nyt tarkemmin. No täältähän löytyy tietenkin appelsiiniöljy. Appelsiini. Puhdas appelsiini. Aivan ihana tuoksu. Mä en ole tuoksutellut näitä taas pitkään aikaa, kun mä oon käyttänyt tunnesetiöljyä. Niin nää tuntuu, se on niin raikas ja puhdas. Mulla on useampi sellainen jo ikänsä öljyä käyttänyt enemmän kuin minä, monia vuosia. On tuoksutellut näitä ja sanonut, että siis nämä on oikeasti puhtaita. Että tää on niinku parasta, mitä he on koskaan tuoksutellut. Ja se on ollut silleen, että niin, en sit turhaa puhu näistä. Appelsiiniöljy. Mitä ihanaa mä löydän täältä kuule vanhoista. Kopaipa, sitruunaa, appelsiinia. Oli järjestyksessä, niin olisi pysynyt helpommin. No niin. Antaa toivoa, lohtua ja iloa päivään. Antaa toivoa, lohtua ja iloa päivään. Rohkaisee, tsemppaa ja virkistää mieltä.
Eli tää on todettu, että tää on hyvä semmoselle murkulle, joka vähän on mustat vaatteet on mustaa. Annappa tätä hänelle. Lahjoita pullo ja katsotaan miten käy. Olen kuullut jopa, että tyttö, joka käytti pelkkää mustaa, niin ihan huomaamatta sanoi äidille. Meni pari kuukautta. Äiti, minä haluaisin vaaleanpunaisia vaatteita. Miten äkäpyssy kehitetään öljy, voisiko sanoa näin. Joo. Sitten toinen on tää Stress Away. Stress Away. Kaikkihan nämä öljyt on tunneöljyjä, koska nämä on puhtaita aromaterapiatasoisia öljyjä. Täältä sanotaan, että stressi pois, anna sen rauhoittaa ja rentouttaa. Arkipäivän perusöljy. Tuoksuttelehan tarpeen tulla, otat sen mukaan ja tuoksuttelet näin. Pidä aina mukanasi. Antaa tsemppiä tilanteeseen kuin tilanteeseen. Vapauttaa mielen ja ajatusvirran. Sopii ehkä meditaatioonkin. Se oli Stress Away. Tuoksuna sisältää vaniljaa ja limeä ja ihana. Mut mennäänkö sitten toiseen sitrukseen, eli mennään meidän lemon. Eli meidän sitruunaöljy. No, mä käytän tätä päivittäin. Plussaöljyä otan juuri ja vaikka siiansiemmenien kanssa laittaisit kuule. Otat siiansiemeniä, ruokalusikallisen, lämmintä vettä, annat olla 15 minuuttia, 5 tippaa tätä ja syöt aamulla ensimmäisenä vatsaan. Tai illalla. Aamulla ensimmäisenä vatsaan, semmonen. Illalla se sopii sitten ilman sitä sitruunaakin. Mut se siiansiemen, se luo ympärille semmoista niinku kalvoa, mikä on meille niinku aatsetvettä. Ja sitä voitte kysyä sieltä, nettihän sitä pullollaan, mutta mä luin tosta veden tarinaa kirjasta. Ja sitruunasta sanotaan, miten se vaikuttaa tunteisiin. Mielialaa kohottava, antaa kevyen olon ja parantaa keskittymistä. Eli jos laittaisi diffuuseriin, niin keskittymiskykyä lisäämään, koska se puhdistaa mielen, vapauttaa olotilaa ja avaa vastaanottavaisemmaksi. Tuloksena iloa ja toiveikkuutta selkeän ajatuksen. Kovettuminen vaivaiseen luihin ja syyliin. Vau, se on jäänyt mulla nyt ihan kyllä niin kuin käyttämättä siihen tarkoitukseen. Vaikka näitä on jo vuodesta 2018 käyttänyt, niin eihän sitä muista kaikkea. Sitä ottaa sen tietyn käyttöön ja sitten se, että niitä on niin paljon. Sitten Copaiba. Anteeksi. Meidän miedoimpia öljyjä. Ihana. Käytän sitä polviin hieron välillä lihaksille. Sitten mä oon käyttänyt sitä, niin mä käytän sitä kasvovoiteserumista joka päivä. Mutta jos sä käyttäisit sitä tuoksuttelemalla, se kohottaa ja rentouttaa. Ja jos pidämme kiinni ikävistä tunnetiloista, ne tulevat vastaan jossakin vaiheessa tulevaisuudessa. Tämä ristiriita häiritsee perustoimintoja. Copaiba antaa meille mahdollisuuden nähdä nämä tunnehaavat ja puhdistaa ne sekä antaa samalla suojaa. Se helpottaa stressitilassa. Se luo turvallisuutta ja maadoittaa, pitäen meidät tässä hetkessä pois tulevaisuudesta ja menneisyydestä. Ja se oli Copaiba. Ja sitten meidän ihana piparminttu. Pitää joka päivä mukana. Niin kuin sitä Stress Awaytakin.
tuoksuttelet pullon suusta, korkista, piristää, avaa hengitysteitä, voit hieroa vatsalle, rauhoittaa vatsaa. Mutta mitä sitten? Meidän on varmittu juomaveteen, se on tämmöinen plussaöljy. Mutta täällä sanotaan tunteista. Raikas viilentävä, puhdistaa sisältäpäin ja lisää intuitiivista tietoisuutta. Antaa tukea pelon kokemukseen, esimerkiksi jos ratsastus, lentäminen, mikä vaan. Go-to-öljy, kun vastustaa mutta uutta asiaa tai siirtymistä uuteen suuntaan. Eli jäähdyttää ja rauhoittaa mielen sekä eliminoi tuntemattoman pelon. Hengitä öljyä ennen ja jälkeen treenin kohottaaksesi mielialaa ja vähentääksesi väsymystä. Juoksulenkille aivan hyvä. Pitkän matkan juoksijatkin niin sanoo, että tää on hyvä olla mukana, niin jaksaa sit loppuun asti. Hengitä kun tarvitset raikkautta, varmuutta, keskittymisiin. Eli tämä myöskin voisi olla semmoinen opiskelijaöljy. Laittaa siihen diffuuseriin. Mutta tässä oli semmoinen pieni katsaus, koska näitä on vielä 5 jäljellä. Tässä on sitten niinku tunteiden puhdistamiseen ja mitäs mä sanoisin tosta, ärseestä, kohottava, energisoiva, Thieves, puhdistaa ja poistaa negatiivisia tunteita, Digi se kohottaa ja virkistää, auttaa pettynyttä mieltä, Frankincense, I love it, se on mun kanssa ihana öljy, Frankincense, mun on pakko, ai se on niin ihana, kohottaa mielialaa, vaikuttaa vahvistavasti hermostoon, syventää hengitystä ja antaa hyvää oloa. Mutta ei siinä vielä kaikki. Mä halusin sen takia olla vähän nopeampi, että mä en ihan teitä kyllästytä tässä. Tässä on mennyt jo 12 minuuttia, että pidetään tää silleen aika suhkot lyhkäisenä. Niin, mitä vielä? Jos nyt päätät, että nyt on se hetki, en ole koskaan kokeillut, miksen aloittaisi, en tiedä miten käyttää. Tässä oli pieni sellainen, että miten sä voisit niitä käyttää, mutta se on pääasia, että sä niitä alat käyttämään. Se on joku uusi tapa, aina vaatii sen. Mutta se mitä vielä. Tähän tulee kaupanpäällisiä ihan valtavasti tässä kuussa, koska on Young Livingin päivä ollut ja silloin me tarjotaan aina vähän jotain ekstraa. Elikkä, koska Young Living on päättänyt vähentää 3600 haitallista kemikaalia, eli ei käytä niitä, mitä on käytössä. Euroopassa niitä on vähennetty about 1300, Amerikassa puhutaan ja Kanadassakin 10, mutta se, että 3600. Eli tiedetään se, että tässä on semmoinen shampoo, niin kuin suihkugeeli pohja, mihin sä voit sitten itse tehdä omat sekoitukset. Mä ajattelin, että tähän voisin laittaa Jupiteri, eli katajaa, piparminttua, kopaipaa, cedarwoodia, Morningstartia. Tästä tulee sellainen. Tästä löytyy myös semmoinen rosa laventeli valmiina. Ja sitten löytyy se ihan ilman mitään tuoksuja. Mutta tää tulee tosiaan nyt mukana. Ja sekin vielä valmistetaan Ranskassa, eli eurooppalaisille. Saat Thievesin fluorittoman hammastahnan. Fluori nieltynä on meille haitallista. Tässä on fluoriton, mutta sisältää neilikkaa, sitruunaa, mitkä antaa syviä meidän hampaille. Sitten tähän tulee Super B.
Super B-vitamiini, eli B-vitamiini, B6, B12. Siinä on tärkeät vitamiinit. Niissä on yleensä vähän jotain muutakin. Ootas, mä tarkistan sen, koska en ottanut jostakin syystä sitä mukaan. En jostakin syystä ottanut sitä mukaan tähän. Niin. Katsotaanpa tuolta. 60 kapselia. Mitä se sanoo siitä muuta? Niin tämä tulee tosiaan kaupan päälle Super B:n kanssa. Eli Super B:ssä on 8 B-vitamiinia. Tukee normaalia kognitiivista toimintaa. Siinä on sinkkiä, solu- ja hapettumistressiltä suojaavaa seleniä sekä mangaani. Eli siellä on Super B on kattava ravintolisä, jossa yhdistyvät kaikki 8 B-vitamiinia, normaalia kognitiivista toimintaa tukevaa sinkki, soluja ja hapettumiselta suojaavaa seleni ja mangaani. Ja Super B sisältää sitruunankuorista saatavaa luonnollista folaatteja, metyyli, kolapaniini, B12 ja muskottipähkinän eteeristä öljyä. Se edistää myös normaalia aineenvaihduntaa biotiinin, riboflaviinin ja niasiinin avulla, joten se on täydellinen jokaisen päivittäinen tuki. Eli ei ole pelkkä B-vitamiini kyseessä, että siinä on ne kaikki tukevat vitamiinit mukana. Monta kertaa sä et voi ottaa tätä tämän kanssa, et voi ottaa tätä. Sun pitää ottaa se magnesium kalsiumin kanssa. Meillä on superkal. Siinä on molemmat, magnesium ja kalsium. Sinun pitää ottaa C-vitamiini ja D-vitamiini yhteen. No, ne otetaan erikseen meillä, mutta sä voit ottaa minksiä. Meillä on omega, niissä on aina niinku semmoinen oikein paketti niinku. Ja luonnosta. Mä tein jopa meidän shampooista sellaisen tutkimuksen, että mitä se sisältää oikeasti. Shampoot, että kun inkkilista on näin pitkä, niin tämä on muskottipähkinän kuoresta, tämä on hernettä. Tässä kaikki oli kaikki oli syötävää. Meillä on niinku syötäviä nämä shampootkin, jos haluaa. Ei ole vaarallisia. Mutta ei mitään. Se oli se, että jos otat tämän, niin sä saat noin. Eli tämän hinta jo lähtökohtaisesti on yli 350 euroa. On enemmänkin, varmaan vähemmäs 400 euroa tämän diffuuserin kanssa, makaronin kanssa. Mutta nyt sä saat tämän ja sitten vielä nämä 30 euroa, 30 euroa. 30 euroa, se on 90 euroa varmaan niin noi kaupan päälliset. Eli siitä tulee jo sitten, jos on 3,5 sitä 440. Ja sitten vielä, kun se on 100 pv:n tilaus ja sä oot uusi tilaaja, sä saat Boswelli sandalwoodin kasvovoiteen, joka on ihana kaulolle. Sanottaa, että häivyttää ryppyjä, mutta on myös tehokas kiinteyttäjä. Jos on täällä semmoista röpöläihoa käsivarsiin. 98 euroa. Eli sä saat 500 euron tuotteet, 205 euroa ja kuljetuskustannukset. Mieti. Eli jos kiinnostaa tietää enemmän, pistä alle viestiä, mistä näitä saa, niin minä kerron, millä saat, miksi saat näillä hinnalla. Palataan ja hyvää viikonloppua.